Tervetuloa seuraamaan Espanjan videota. Ollaan EM-rallin valmistaistesteissä tällä hetkellä. Tässä on tää päivä ajettu testiä, useampi veto ja autoa vähän säädetty ja tutustuttu vähän tämän paikallisen tyyliseen tiehen, että aika nopeata tietä on ja varmaan sitä on rallissakin tulossa. Ja ihan hyvät säädöt saatiin aikaan ja huomenna nuotitetaan ja siitä lähdetään sitten eteenpäin. No joo, se olisi torstai, nuottipäivä. Tässä on oikeastaan enää viimeisen pätkän tarkistus jäljellä. Koko aamupäivä satoo vettä, mutta nyt on ihan komia keli ja pätkät vaikuttaa ihan hyvältä. On tosi monenlaista, on nopeata tietä ja sitä vähän ratatyylistä ja sitten on kyllä kääntyilevää ja leikkauksia ja on ihan haastettakin luvassa. No joo, nyt on perjantai-päivä ja lähdetään seuraavaksi shakedownille vetämään pari vetoa ja vähän tunnustelemaan. Nyt on vähän sateinen keli, että on sadekelisäädöt autossa ja katsotaan miltä se vaikuttaa viikonloppunakin. Varmaan saattaa sataa kisan aikana, niin saadaan siinäkin hyvin tuttumaan. No joo, shakedowni käytiin ajamassa pari vetoa ja sade osui just sillä lailla, että oltiin lähtöviivalla, niin oli kyllä ihan niin paljon, ettei nähnyt edes pihalle kunnolla, mutta toisella vedolla oli vähän selkeämpää ja kyllä sitten löytyikin ihan hyvin, että pikkusen muutettiin autoa tähän sateelle ja vaikutti ihan hyvältä. Seuraavaksi sitten vielä käydään nuotettamaan yleisöpätkä ja illalla vielä päästään ajamaan sitten se ja huomenna alkaa sitten positoimia. Siellä tapahtui pieni virhe ja tänään on aika pitkä taka-ajoasema, mutta ei mitään, lähdetään silti hyvällä fiiliksellä tähän päivään. On kuitenkin paljon kilsoja vielä jäljellä ja mitä vaan voi tapahtua. Ja lähdetään tekemään hyvää suoritusta. Keli näyttää tällä hetkellä aika aurinkoiselta ja odotetaan, että kuivuu vähän on vielä tuosta aamukosteutta, mutta odotetaan, että saadaan aika kuivos ajaa tää päivä ja katsotaan, kuinka se lähtee menemään. Tuolta tultiin ja tonne mentiin. Tällä kertaa kävi näin. Ei oo helppoa rallin ajaminen. Vähän meni pyörät lukkoon tossa kosteella asfaltilla ja sen jälkeen vauhtia ei enää ollut välttämättä liikaa, mutta ohjattavuus oli menetetty, niin se valui sitten tänne ulos ja päätyi tänne puihin. Uimareissukin oli aika lähellä. Onneksi ei pahemmin sattunut. Aika pehmeästi meni ulos. Auto nyt otti vähän osumaan.
ohi ja otetaan pieni summaus siitä tässä. Ollaan nyt ailemassa kisan jälkeen sunnuntaina niin Malagaa kohti lentokentälle. Katsotaan näkyykö matkalla yhtään Seat Malagaa. Mutta kisahan oli täynnä tapahtumia ja ei ollut nyt ihan onnistunut kisaviikonloppu tällä kertaa, että perjantaina ensin yleisöpätkällä tuli vaaliristeyksen ohjaajo, että oli vähän, olisi pitänyt olla nuotissa paremmin merkattuna se, niin olisi nähnyt sen ja siinä meni sitten oma aikansa ja vähän vielä peruuttaisi pieni sähläys, niin siitä tuli vähän tappiota ja sitten lauantai alkoi ihan hyvin, ihan hyvä aika siihen ekalle pätkällä, mutta sitten toisella pätkällä sellainen kostea jarrupaikka yllätti ja pyörä meni lukkoon sinne jarruttaessa ja sitten ei oikeastaan ollut enää mitään tehtävistä. Yritin vielä nostaa jalkaa jarrulta ja kääntää, mutta kyllä se meni sitten ihan suoraan ja se päättyi sitten se päivä siihen. Ja no sitten yön aikana huollossa jätkät laittoi auton kuntoon ja päästiin sitten vielä sunnuntaina jatkamaan superrallilla, mutta sekään nyt ei mennyt, tai meni oikeastaan niinku kisan teeman mukaisesti, eli ei mennyt putkeen, että eka pätkä taas tuli ihan hyvin. Oli pehmeä rengas, että sitä joutui vähän säästelemään siinä, mutta kuitenkin ihan ok rytmillä ja siinä ei mitään ihmeellistä, mutta sitten siinä toisella oli mutkas noussut sieltä sisältä soraa tosi paljon ja en tarpeeksi hyvin huomioinut sitä, vaikka nuotissa oli merkattuna, että sisältä, mutta siitä irtosoran päältä lähti irti ja osuttiin pikkusen kallion siinä ja siitä pyörähdettiin perämenosuuntaan. Ei nyt mitään kovin dramaattista, mutta ei kuitenkaan päästy sitten enää jatkamaan. Ja sitten kisa oli siinä ja vähän niinku oppimatkaksi jäi tällä kertaa, mutta tästä jatketaan kohti seuraavia koituksia. Sellainen siitä tuli. Sehän olisi asfalttikunkkuu vielä ihan täyspeli.